hyvää joulua, että kello on jotain 7 aamulla. Määräsin nyt, koska olet alkanut jo joulupukin kuvalinja, jota mä menen kohta katsomaan. Ja niin mä ajattelin tehdä tällä jotain. Mutta tervetuloa mun jouluaaton pariin. Mä sain painostu hyttysen joulukuussa. Siis oikeesti hyttysen. Mä sitä pitäisi pukeutunut tänään tosi överijouluisesti, kun mulla on tämmönen villapaita. Ja sit mulla on tämmöset läkärit, missä on joulukuvia. Siis mulla on vielä joulusukatkin. Ja tässä on Sara, joka kerjää huomioon. Ja tuolla on kirppu, joka nössöilee ja pelkää Saraa. Kuumalinja ja kahvia. Nyt. Niin sinäkin. Oot rakas. Niin sinäkin. Jäänkö mä katsoa sen? Mä tein eilen piparitalon osia tässä. Ei oo kovin kauniita, mutta on vähän kuitenkin. Niin nyt mä teen siihen lisää pikeeriä, että mä saan kiinnitettyä ne. Siitä, koska mä en eilen sitä viittynyt tehdä. No, tästä vaan aloitan hommiin. Mikä siinä on? Leo. Sulla on ihan liikaa pakettia. Mikä sulla on? Mikä sulla on siellä? Mikä siellä on? Wow. Saisinko mä vähän auttaa sun? Jos mä otan sit se paperin pois. Noi. Ai että. Ettejä joo. Hei, minä? Etkä sä ois noin kiltisti ollut? On. Nyt on putille tullut. Nyt sillä on tullut kyllä virhe sillä putilla. Jo tontut vähän valehdelle. Laitan tänne. Tuo. Mäkin olin ihan kiltti, mä sain tämmösen ilmakuivaimen, millä voi tehdä ilmeisesti ranskalaisia ilmalla rasvaa tai jotain vastaavaa. Sit mä sain lippupisteen lahjakortin, 50. Tämmösen kirjan, että lupa sotkea. Täällä on kaikenlaisia tehtäviä. Rikossäännöt, täällä on tämmösiä sääntöjä, niin ne pitää kaikki rikkoa. Sitten täällä on kaikkea muutakin kivaa. Mitä? Kivoja juttuja. Täällä on esimerkiksi jossain semmonen kohta, missä sanotaan, että hautaa tämä kirja ja kaiva se maasta ylös 3 päivän kuluttua. Sitten mä sain sukkia. Ne on aina tarpeellisia. Pari keittiöpyyhettä. Nääkin on ihan nettei. Metalmania aliassa, mutta ihan sikavaikea peli. 365 Days of Happiness. Hän on siis joka päivänä tämmönen aukeama. Sami, hän on ole hiljaa hetki.
sitten tämmöiset housut, vähän niinku yöhousut, tämmöiset putterhousut. Ja teepaita, tämmönen putteraiheinen paita löystönä. Ja sitten tämmönen tylipahka, mikä on, missä on tämmöset nätit valot. No niin, nyt on jouluaatto ohi, tänään on itse asiassa joulupäivä. Ja mä ajattelin vaan lopettaa tämän videon, koska mä en sitä eilen muistanut tehdä. Illalla en tosiaan ehkä muuta riisipurran jälkeen, kun oikeastaan miten nukkumaan. Mä sitten eikä paljon, koska oli niin aikainen herätys ollut. En nukkunut niin vähän aikaa. Tänään mä nukuin pitkään ja niin edelleen. Mutta oli kiva jouluaatto ja jatketaan tässä oleskelua ja nähdään seuraavassa videossa itse asiassa, joten moi moi!